Mitä käänteinen opetus eli flippaus on ja ei ole? No yleinen väärinkäsitys on, että videot on flippauksen perusta, mutta näin ei ole. Käänteinen opetus eli flippaus on yksi monimuoto-opetuksen tapa, jossa käytetään apuna netissä olevaa opetusmateriaalia. Tavallisimmin flippauksessa annetaan opiskelijoille ennakkotehtäviä ja he tutustuu opettajan osoittamaan aineistoon ja niihin liittyviin tehtäviin etukäteen. Ennakkoaineisto voi olla esimerkiksi lyhyet videot tai tekstimateriaali, joihin liittyy kysymyksiä. Ja varsinaisella oppitunnilla jää sitten enemmän aikaa opettajan ja opiskelijoiden väliselle vuorovaikutukselle. Miten flippausta voisi hyödyntää kielikeskuspäivien esitelmissä? No voit esimerkiksi laatia tiiviin esityksen valmiiksi jo ennakkoon ja nauhoittaa sen videolle. Sopiva esityksen pituus on 5-10 minuuttia ja esitys voi sisältää dioja, joissa asia esitellään tiiviisti ja sitten myös puhetta. Tai esityksesi voi perustua tekstiaineistoon, jonka lähetät etukäteen. Ja kielikeskuspäivillä esityksesi voi koostua sitten pelkästä introsta, jolloin keskustelulle jää enemmän aikaa, kun kuulijat on tutustuneet aineistoon ennalta. Eli pääidea on se, että aineisto on etukäteen kaikkien kiinnostuneiden saatavilla, esimerkiksi meidän kielikeskuspäivien omalla YouTube-kanavalla. Ja yhteinen aika voidaan sitten käyttää vuorovaikutukseen ja tiedon syventämiseen ja soveltamiseen. Eli siitä vaan flippaamaan.